Tämäpäs mielenkiintoinen juttu. Siis puhelimen tää on Samsungin S20. Tällä kun katsoo tätä pintaa, niin ei näy perusvalossa mitään, mutta sitten kun ottaa tällaisen. Tietysti en pimeänäkään näy mitään, mutta sitten UV-lampun tällaisen. Tässä on jännä. Niin tässä keskellä on, laitetaan sitä noin päin, niin näkyy joku harmaa alue. Mikäs se tämmönen on? Pitää aika läheltä katsoa, että se näkyy. Tuo lamppuu siis. No kumminkin. Aika mielenkiintoinen. Miksi tällainen on tässä? No, enpä ole ennen huomannut. Tällaista.